Moi, mä oon Hanna. Lämpimästi tervetuloa uuteen Cumulus Meilahteen. Mennään katsomaan, miltä meillä näyttää. Täällä meidän uudessa upeassa Cumulus Bistrossa on aivan mieletön kansainvälinen meininki. Listalta löytyy aasialaista, ranskalaista, skandinaavista ruokaa. Ja mikä ihaninta, lapset on itse saanut suunnitella lastenlistan. Tadaa! Nyt ollaan meidän uudella upealla kuntosalilla. Salilla on hurrin uudet paineilmatekniikan laitteet. Näistä ei kuulu ääniä viereiseen huoneeseen. Tästä saa kiehuvaa vettä. Oi että, tää on meidän perhehuone. Täällä on ihanasti tilaa ja valoa. Kakkoskerroksesta löytyy myös tämmönen ihana lasten leikkihuone. Ihania näissä. Meillä on 54 tämmöstä helppo liikkua huonetta. Osa huoneista voidaan yhdistää. Lapset voi nukkua vaikka toisessa huoneessa ja te saatte olla ihan rauhassa kahdestaan toisella puolella. Tää on kyllä upea tää maisema.